No niin, me tultiin tänne Seinäjoen Värimieheille etsimään asiakkaan kylpyhuoneen lattiaan laattaa ja mä tykästyin tähän. Mitähän mieltä se Heli olisi tästä? Hyvänen aika sun kanssas taas. Joo, meillä on kohde ja me etsitään sinne lattialaattaa. Ja Annen mielestä tai meidän toimarin mielestä tämä olisi tosi kiva, kun näitä tarvitsisi montaa hankkia. Mutta tämä on liian iso kylpyhuoneen lattioihin. Koska meillähän on kaivot keskellä lattiaa ja kaadot, niin tämä on ihan liian iso siihen. Ison laatanhan voi laittaa lattiaa siinä tapauksessa, että on seinän vieruskaivo. Eli remppakohteisiinkin tänä päivänä saa seinän vieruskaivoja, ne on sen verran matalia, että ne mahtuu. Silloin kun meillä on seinävieruskaivo, niin meillä menee kaato kaikki samaan suuntaan, niin silloin voi käyttää isoa laattaa. Mutta mä nyt kuitenkaan tätä kiiltävää laattaa laittaisi, tämä on aika liukas. Eli jos tätäkin esimerkiksi saisi kiiltävänä, niin silloin voisi esimerkiksi laittaa tämmöisen pikkusen vähän mosaiikkijutun. Silloin tähän tulee tosi paljon saumaa ja sitten tekee myös silloin kitkaa. Saatiinko täällä kauppoja aikaiseksi? Yes.